No niin, Mäkijärvi, mitä on mennyt? No ihan hyvin on mennyt, että viimeksi haettiin just sunnuntain hyvä tärkeä vierasvoitto Mariehaminasta ja sit me oltiin tuolla Eerikkilässä U21 leirillä maanantaista keskiviikkoa ja on ollut aika rankkaa, ollut paljon pelejä ja treenejä ja tällaista näin. Sellaista, mut ei kummempi. Okei, kerro vähän tuosta U21 leiristä. Sanoit, että loppu eilen, niin mitä siellä meni? No ihan hyvin siellä meni, että katsottiin vähän meidän pelitapaa ja hyökkäämistä ja puolustamista. Et siellä oli aika paljon oli pelaajia poissa ja sellaista, että kipeänä ja loukkaantuneena. Mutta meillä on ihan hyvä rinki sielläkin kasassa. Ja... Niin, HJK vastaan nyt tulee huomenna. Mennään tuonne vieraisiin Talihallille. Ja äijä on ollut aika hyvässä vireessä tuossa liigakapissa. Kerro vähän, minkälaista matsia odotat Talihallissa? No tietenkin paikallisvastustajaklubi, että se varmasti sytyttää jokaisen jätkän. Et hävittiin eka peli kotona Myyrmäis 1-0 ja siitä lähdetään tietenkin parantaa, lähdetään voittaa se peli. Et meillä on tärkeä voitto alla Mariehaminasta ja lähdetään hakemaan lisää pisteitä sieltä Talista. Niin, viimeiseksi vielä HJK:lla aika kova nippu kasassa. Kerro, miten Honka aikoo kääntää tätä voitoksi ja näyttää näille kokeneille HJK:n konkareille, että Hongassakin on voimaa. Joo, onhan niillä totta kai nimekäs jengi ja paljon hyviä pelaajia siellä varmaan, varsinkin Suomen tasolle ja tälleen näin. Mut me väännettiin, se on Myyrmäis hyvä tasainen peli niitä vastaan, että kyllä me tiedetään, että me pystytään laittamaan niille kampoihin ja voittaakin ne. Ei me lähdetä nöyristelemään ollenkaan niitä vastaan, että kyllä me lähdetään ihan voittamaan tämä peli.